Antti. Sä tänään tullut tänne jo päivän aikaisemmin ennen Inter-Rops-ottelua. Niin mikä sä miehen tulemaan tänne Turkuun jo päivän aikaisemmin? No, meillä on työpaikan, eli oikeuslaitoksen valtakunnallinen turnaus, ja mä oon täällä nyt edustamassa Lapin käräjäoikeutta meidän joukkueen huoltomiehenä. No ennen kuin mennään tähän Veikkausliigaan, niin kysytään kuitenkin, miten te pelit on mennyt nyt? No, meillä on mennyt erinomaisesti pelit, että alkusarjasta päästiin jatkoon, ja vielä bonuksena on se, että viime vuoden mestari ja moninkertainen mitallisti Helsingin käräjäoikeus saatiin tiputettua mitallipeleistä pois. Ja jatkossa tiputettiin Helsingin hovioikeus, ja nyt ollaan mitallipeleissä. Asia hieno. No, nyt kun mennään Rovaniemen palloseuraan, niin Rovaniemen palloseura on pelannut nyt sanoo muutaman kauden, että nyt tänä vuonna erityisesti pelannut todella hyvän kauden. Mikä sun mielestä, kerro nyt vähän meille turkulaisille, että mikä on nyt se Ropsin salaisuus tänä vuonna ollut? No, tämä on kyllä hyvä kysymys, että kyllä mä sanon, että mun ja varmaan monen muunkin niin kuin täytynä yllätyksenä on tullut se ennakko-odotuksiin nähden, että näin hyvin on mennyt. Jotenkin se vaan loksahti. Ensimmäiset 5 peliä voitettiin ja se on kantanut näin pitkälle. Toki siellä välissä on tasapelejä ja tappioitakin, mutta kaiken kaikkiaan niin kuin ennakko-odotuksen nähden onhan tämä on mennyt mahtavasti. Pelaajahankinnat on mun mielestä loksahtanut tosi hyvin paikalleen. Pahoilta pitkäaikaisilta loukkaantumisilta on vältytty ja nyt nämä viime hetkenkin pelaajahankinnat, Hampo ja Etu, niin aivan tosi hyviä. No, kerron nyt kuitenkin tähän jalkapallon päällä, millä tapaa niin kuin seuraa, niin kuin tein kannattaa hienon yhteyden? Saa se tietoa niin kuin enemmän, mitä tulee lehtiä ja muuta, niin onko teille sellainen tietovälitys seuran kanssa? Joo, mä seuraan Facebookissa Ropsin Facebookia, siellä on varmaan muitakin kanavia, jota kautta voi seurata. Ja sitten vielä tähän Ropsin, sanoisin tuohon tähän boostiin, mikä tänä vuonna on, niin sehän alkoi jo tuossa joulutammikuussa, kun oli tämä kausikorttihaaste. Ja sehän meni ihan yli odotuksesta. Ja olihan se kiva lähteä, kun pääsylipputulot oli kasassa jo tammikuun lopussa. Budjetut pääsylipputulot. Täytyy tähän kyllä tarttua kyllä. Siellähän myös katsomassa on oikeasti ollut paljon porukkaa. Miten se nyt on tuntunut Ropsin kannalta, tottunut vanhat siihen 1500-1200, ja nyt siellä on ollutkin se 3000, melkein 2500 ollut? Joo, no on se aina hienompaa, kun siellä on enempi väkeä, ja kyllä se menestys ruokkii, että eihän se 3600 kausaria oli, niin meitä on siellä just keskimäärin se 2500 ehkä ollut. Joku Kepsi ja HJK-peli taisi olla, että lähemmänä 4000, mutta kuitenkin on se, kyllä se menestys, vaan sanotaan, että tällaiset niin kuin minä pelataan me Divarissa tai Mestiksessä, mä oon aina siellä kattomassa, meitä on se 700-800, jotka on siellä aina riippumatta miten on menestytään, mutta kyllä se, niin kuin se massa tulee sen menestyksen myötä, näin se vaan on. No, kuinka olet ollut Ropsin kannattaja? No, olen Rovaniemelle tai Lappiin muuttanut 79 ja Rovaniemelle 83 ja kyllä mä vuodesta 2021 on käytännössä lähes kaikki Ropsin kotipelit käynyt katsomassa. Niin siinä on ollut jonkun muista hissiliikettäkin ollut? No, siellä oli hissiliikettä. Olihan meillä tosi pitkä kausi liigassa, niin silloin 80-90 vielä 2000-luvulla, mutta sitten oli se, olisiko siinä ollut vajaa 10 vuotta semmoista edestakaista hissiliikettä, ja sitten oli kaikki nämä sopupeliskandaalit. Mutta sen jälkeen, niin nythän on uudestaan jotain tällaista 7. kausi peräkkäin on pysytty liigassa ja ihan on hyvin pelattu. Hopeata tuli 3 vuotta sitten ja Suomen kappi voitettiin 4 vuotta sitten vai 5 vuotta kun siitä on ja nyt ollaan taas mitallissa. Että kyllä niin kuin mä jostakin luin, että viimeisen 4 vuoden aikana niin Ropsilla on kuitenkin toiskeliten pisteet. Hän on ollut aliarvostettu, niin siitä ei ole tajuttukaan, että ei hyvin ole mennyt. Mutta siellä tänä vuonna kuitenkin semmoinen musta hetki oli, kun hävititte Interille 1-0 tässä. Siitä on nyt aika paljon aikaa kyllä. No joo, se oli. Se on toinen kotiottelusta, joka minulta on jäänyt väliin, kun olin lomamatkalla. Toki seurasin sen ruudun kautta.
niin kuin teidän pelaaja Furuholm sanoi, niin Inter pelasi silloin inhorealistista peliä ja sehän oli täysin, sanotaan, että pelitapahtumiin nähden niin Ropsin peli, mutta siinä pelissä ei meille pomppinut ja Inter sai maalin ja toki täytyy suoraan sanoa, että ehkä meillä tällä kaudella on pomppinut kuitenkin enempi niin kuin meille kuin vastustajalle. Tämä oli semmoinen yksi peli, joka ei pomppinut meille. No mennään nyt kuitenkin sitten huomiseen lauantaisen vastustajan Interiin. Miten sä tiedät Interistä, nykyisestä Interistä nimenomaan? Se on kauan pelannut liigassa ja suhteellisen menestynyt joukkue. Ehkä viime vuosina menestynyt huonommin ennakko-odotuksiin nähden. Entä pelaajia tai valmennus muuta? Ketä tulee mieleen? No tuleehan sieltä nyt, on sieltä Rovaniemeltä tuttuja, John Alenteillä nyt ja Virtasen Kari, jotka molemmat on Rovaniemellä olleet Ropsille tutuksi. Ja onhan teillä sitten Mäkitalo esimerkiksi tällä hetkellä, joka on pitkään pelas Ropsissa ja tällä tavalla. No, minkälaista ottelua sä odotat tästä näin? No, mä odotan kyllä tasaista peliä. Tasaista peliä mä odotan, että tietenkin mä toivon voittoa, mutta tasapelikin, riippuu nyt miten se, minkälainen se peli on, mutta tasapelikin olisi ihan hyvä suoritus vieraspelistä. Mutta kuitenkin HJK ei saisi päästä karkuun. No ei saisi tietenkin, jos lähdetään siitä, että Ropsi taitaa olla ainoa joukko, jolla on vielä mahdollisuus realistisetkin mahdollisuudet mestaruuteen, niin ei tietenkään saisi päästä karkuun, eli 3 pistettä ja sitä taustaa pitäisi vasten saada. Mutta kyllä mä niin kuin sen verran realisti olen, että kyllä mä lähden siitä, että realistista on Ropsilta ottaa 2 tai 3 sijaa. Ja mä olisin siihen tosi tyytyväinen, se olisi eurokentät olisi silloin edessä. Ja Interhän menee eurokentille joka tapauksessa. Me ollaan menossa Eurooppaan. Joo. Tähän loppuun vaikka kysyä kuitenkin vielä, että miten sä suhtaudut siihen, kun puhutaan, että Ropsi on HJK reservijoukkue? No, meillä on ollut paljon hyviä HJK nuoria kavereita, mutta en mä nyt sitä reservijoukkueena kyllä pidä, että on siellä paljon muutakin kuin HJK nuorta porukkaa. Ja toki tämä, niin kuin liigassakin katsotaan, niin tosi paljon HJK:ssa pelaa sellaisia pelaajia, jotka on pelannut pitkään Rovaniemellä ja taas toisinpäin. Siellä on Opiloria ja Piristä ja monta muutakin, Mosaa. Ja onko se HJK sitten meidän reserviota? Tämä oli hyvä pointti. Näin on mentävä. Ei mitään muuta kuin hei, huomenna ääntä katsomaan. Kyllä. Mä luulen, että täällä on tämä Rops Etelä. Ainakin viime pelissä Lahdessa niin oli ihan hyvässä äänessä. Ja mä yritän sinne porukkaan mennä mukaan. Ja totta kai me lähdetään voitosta pelaamaan. Niin kuin sanoin, niin tasapelikin olisi ihan hyvä saavutus vieraspelistä. Joo, kiitos sulle Antti. No, kiitoksia. Meillä on tämä Veritaks rappusi odottamassa huomispeli jo. Interin todellinen kannattaja. Kerro nyt, että miten tämä Interin kausi on tähän mennessä mennyt sun mielestäsi? No, alku oli tosi huono. Mutta valmentajan vaihdoksen jälkeen on ruvennut vähän parempaan suuntaan menemään. Viime peliinkin olisi ollut taas suuri, mutta joku ei osunut pilkusta. No, miten sä nyt kannattajana nyt kuitenkin voi sanoa, että joku sanoi, että nyt on pelattu vähän semmoista niin kuin peliä, missä halutaan saada pisteitä, eikä niin kauheasti nyt kaunista syöttöpeliä ja muuta aina välttämättä. Niin miten kannattaja reagoi siihen pelityyliin, joka muuttuu totaaliseksi pitsemetsästämiseksi? Niin, no eihän tässä kauneus piste jaeta. Että ei mulla ole sinänsä väliä, että kuha pisteen tulee, niin se on ihan sama, että miltä tavalla se tulee. Miten sä uskot, että Ropsi-peli nyt lauantaina? Miten siihen lähdetään liikkeelle? Miten meillä on mahiksi? Ropsi on ollut meidän sellainen hyvä suupala. Niin, mä en ole Ropsi-pelejä hirveästi seurannut, mutta viimeksikin 3-3, niin kyllä. Sanotaan, että helppoa voitto tulla. No niin, tähän voi sanoa, että Ropsi on viimeksi hävinnyt meille. Sen jälkeen Ropsi on yhtään peliä hävinnyt. Niin, ja häviää taas. No. Eli sä oot sitä mieltä, että se on? Niin.
No nykyisestä Interistä, niin ketä semmoisia pelaajia, ketä sä erityisesti niinku seuraat ja ketä sä erityisesti niinku, ketä sua miellyttää? No Markkula, nyt kun se tuli takaisin, niin sitä on mä oon seurannut sitä jo pidemmän aikaa. Mutta... Ja sitten tietty Kairinen, kun on tuommoinen ulkomaantulijainen nyt. En mä siihen usko, mä luulen, että puolustamalla lähetään ja sitten vasta hyökkäykset 1-0. Kairinen tekee sen, mä luotan siihen. Asia selvä. Kiitos sulle. Kiitos.